Moi, mä menen tänään pelaamaan. Moi, mä oon täällä pelaamassa Robloxia. Eka peli meillä oli se ehkä tää Hello Neighbor joku. Mä en tiedä mikä tää Hello Neighbor on. Noin. Täällä me ollaan täällä ihan alussa. Onko tää meidän talo? Tai on meidän talo ehkä. Miksi mulla on puukoja pystyssä? Pitääkö meidän tappaa Hello Neighboria? Oh my god. Tämähän oli laaka. Tää oli oh my god. Minä en uskalla. Mitä täällä pitää tehdä? Hei, mä laitan jonkun aseen. Hei, katsojat. Pitää tilata sitten tää kanava. Saanko mä sen? En. Eikä. Mä lähden kyllä tässä pelissä kyllä pois. Mutta se peli oli vähän huono. Mutta ainakin heillä Lope. Mutta mä pelaamaan ehkä jotkut parkour-peliä. Jotkut parkour-pelit. Kommentoikaa tonne alas, että pelaako mä sitä Hello Neighbor-peliä, mikä oli aika laaka. Tai sitten tää video. Mä pelaan sitten Baby jotakin. Noin. Täällä me nyt ollaan. Mä oon niinku pikkuvauva ehkä. Onko täällä ketään muuta? Täällä on aika paljon, mutta. Minä en tiedä, että montako täällä, että minne meidän pitää mennä. Minä en tiedä. Sonic-kenttä. Sonic-kenttä. Okei siis. Ainoa käy hyvä. Sitten. Tuolla menee Sonic. Meidän lakkain pikku Sonic tulee. Ei hyppää tänne. Se menee siellä. Mä menen täällä. Otan rahaa täällä. En tiedä, että rahaa. Oliko siellä puhutaan, kun mä voitin tämän peli ehkä. Täällä me nyt vaan pelataan. Miksi sä tommonen pikkuvauva? Okei, säilyhetkettä. No sepä kiva. Säilyhetki. Pitää mennä kalkuun. Meidei. Miksi ei tuli tuohon eteen? Mutta meidei. Silent on tulossa. Silent Head kaataa kaikki puut. Näettekö te ton Silent Headin? Näettekö? Noin iso. Miten voidaan näillä mukaan voittaa se? Me vaan ammutaan sitä näillä. Oh my god. Mun on pakko mennä tänne. Ei me pystytä. Miten me tehdään tuonne Silent Headillä? Silent Head. Älä tule tänne.
Saileenhet kuoli. Näin isot palaset jäi Saileenhetistä. Mikä pelikone toi on? Pelikone. Oh my god. Mikä toi kenttä on? Bomba. Bamdua. Bamba. Bamdua. Yksi tippui. Ai sinne piti tippua. Okei. Jääkenttä niinkin toi oli. Mutta. Tää video ei ole vielä tässä. Get what you need and go back to sleep. 500. Montako rahaa mulla on? Mistä mä näen mun rahat? Jees. Kyllä mä tahdon ton puun. En mä saanut sitä. Mikä kenttä toi on? Okei. Tai joku. Ei Spidey-kenttä. Spidey. Mä kuolin. Tää oli huono idea. Mitä? Mutta ainakin me mennään ihan pian. Ja tää video me tehdään vielä yksi. Me tehdään vielä. Ja me ollaan nytten pelaamaan toista peliä, kun tuo peli oli jo loppu. Mutta ainakin, mitäs peliä me nytten etsitään joku toinen peli. Näin. Voinko mä niinkin laittaa, milloinka tää video niinkin saa niinkin loppumaan? Milloinka? Se loppu. Joo.